Pohjois-Karjala, tuo idän villilänsi. Ja sen helmenä Outokumpu, aivan siinä Joensuun ja Kuopion välissä. Sieltä löytyy Pohjois-Karjalan koulutuskuntayhtymän ammattiopisto Outokumpu. Vilkaistaamos mitä täältä löytyykään. Kätevä käsistäsi. Ehkä myös ahkera. Haaveiletko taidosta rakentaa uusia otuksia ja maailmoja aina ikkunan pielistä jättipöllöihin? Lavasten rakentaminen voi olla juuri sinun kutsumuksesi. Vai? Kuvallinen ilmaisu. Jos nimet Leonardo, Donatello, Michelangelo ja Rafael merkitsevät sinulle muutakin kuin kilpikonnia ja pensseli pysyy paremmin kädessäsi kuin vasara. Piirroksia, maalauksia ja veistoksia. Suurta taidetta. Tulet toteuttamaan itseäsi. Joku viisas on joskus sanonut, että kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Jos asia on näin, niin valokuvauksen ja graafisen suunnittelun puoli kertoo ainakin 1 000 000 sanaa. Valokuvausta, elokuvajulisteita, mainoksia tai vaikka maitopurkin grafiikoita. Valmiudet kaikkeen tähän ja moneen muuhunkin löytyy täältä. Vihaiseksi linnuksi vihaisen linnun paikalle. Vai haluatko kenties syrjäyttää tuon kuuluisan Italiano putkimiehen? Peliala perehdyttää sinut tietokone-, konsoli- ja mobiilipeleihin ja senkin yli. Oletko valmis Suomen kuumimmalle alalle? Vai 3D-tuotantoon? Jos tunnet, että tuotteessa ei ole tarpeeksi persoonallisuuttasi tai kasvojasi, täällä opit mallintamaan ja tulostamaan uusimmalla teknologiallasi omat unelmasi aina munakupeista kaupungin osiin. Tulevaisuus on jo täällä. Ihmisestä välittäminen, vuorovaikutus, hoitaminen ja tukeminen. Haluatko siis ojentaa auttavan käteesi, sillä sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia tarvitaan aina. Ai niin muuten, täällä on älyttömän hyvät vaihtomahdollisuudet ympäri maailmaa. Skynet on pelkkää tieteisutopiaa, jos sinä olet vastuussa automatisoidusta hitsausroboteista, NC-koneistuksesta ja näiden kunnossapidosta. Mutta ei hätää. Ei koneet kaikkia työtä tee. Myös kädentaidot pääsevät kunniaan kone- ja metallialalla. Taiteellista, mutta myös fyysistä työtä. Mitä artisti tai teatteri olisi ilman kunnon äänentoistoa ja valoja? Voit olla se velho, jota bändit kiittää ja yleisö salaa rakastaa. Teatteri- ja esitystekniikka takaa sinulle hyvät kortit ja täydet kädet. Korvat höröille, sillä täällä niitä tarvitaan. Tai vaihtoehtoisesti liuhuja kovemmalle. Äänituotantolinjalla opit miksauksen salat, olipa kyseessä sitten albumit tai elokuvat. Ei ole myöskään kaukaa haettu, että tulet tuottamaan Rubinin lailla, eli siis aika timanttisesti. Isoja saappaita täytettäviksi. Hitchcock, Kubrick tai vaikkapa Uwe Boll. Onko sinulla idea uusiin salattuihin elämiin tai Emmerdaleen? Haluatko olla uusi Jussi Heikelä tai vastaava radiopersonallisuus? Radio- ja TV-työn linjalla kaikki tämä on mahdollista. Myös mainosten teko. Kielten opiskelu ei nappaa, mutta kehon kieli on vahvimpia aineitasi. Tanssialan opiskelijana opit tekniikoita laidasta laitaan ja osaamistasi siivittävät kotimaiset että ulkomaiset tanssin huippunimet. Toteuta unelmasi kehollasi täällä. Kuten huomaat, meillä on varaa mistä valita. Ilman epäilystäkään pääset samanhenkiseen joukkoon, missä sinusta kehittyy raudanluja ammattilainen. Hae siis Pohjois-Karjalan ammattiopisto Outokumpuun, sillä PKKY OK.